ajatuksia toinen toista synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Loksi ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video ajanut on, että katsojat eivät päätä, mitä mä teen somessa. Joo, näin on. Jos kommenttiin tulee, että tee sitä tai tätä, voi olla, että minä en tee, koska minä en halua sitä tehdä. Koska katsojat eivät päätä, mitä mä teen. Eivät mä myös päätä sitä, mitä mä en kuuntele livessä. Jos mä haluan tiettyä artistia kuunnella, niin mä kuuntelen. Jos tulee kommentti, että vaihän toi pois, laita jotain parempaan. En tottele. Et. Joo. Mä sanoin, että katsojat eivät päätä, mitä mä teen täällä. Jos se sanoi, että tee tätä, niin en tee. Mä teen niitä, mitä mä itse haluan tehdä. Näin on. Noin on. Kukaan ei päätä mun, mitä mä teen. Ei ketään. Mä saan itse päättää, koska mä olen tämän kanavan haltija. Näin on. Mut joo, se on moro. Tilaa kanavaa!